No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Janttu Lukas ja tervetuloa uuteen videopariin. Joo, tämä video on, että tänään on Laitilan jaskukko Laitilan torilla. Joo, tänään on sitten bilepäivä muilla toreilla, koska Laitilan jaskukko on siellä. Se on sellainen Laitilan Suomen svengaalin festivaali, ja se on jatskukko teimainen juttu. Se on joka vuosi ollut, paitsi viime vuonna ei ollut, koska sen ajan, kun korona tuli ja korona sotki kaiken mestarit. Ja niin. Ei sitten jatsikukkokaan ollut sit viime vuonna, mutta tänä vuonna on. Juu. Tänään pitäisi käydä keskustassa kuvailemassa sitä aluetta. Tai sit ohi menne kuvan, kun lähden iltakävelylle, niin vois kuvata sitä aluetta vähän. Et joo. Joo. Kyllä. Joku on ilmeisesti luullut, että mä olen kuollut, kun ei ole tullut 5-6 päivä TikTokin, mitä video. Ei ilmeisesti ole sitten kuunnellut tarpeeksi, kun tuollaista kommentoi. Olen mä ollut täällä aktiivinen, mutta mä olin jo lokakuun saakka tavalla TikTokista ja niin, tänään on sitten taas sun festivaalipäivä ja tänään vielä Kadirokkikin tänään vielä. Huomenna jo aina Kadirokkiin. Se on sit eri paikkakunnalla, se on tuolla Uudenkaupungin Lokalahdella Norppelantiellä. Se on siellä. Että joo. Joo, tämä on sitten jatskukko-festivaali Laitilan torilla. Eilen mun piti jo kuvata, mutta en mä jaksanut kuvaa sitä aluetta, mutta jos tänään kuvais. Mut en niin aio mennä sinne kuudelleen, koska ei oo mun juttu. Jos olisi ollut Karjuteltta, niin mä olisin mennyt sinne, mut ei ollut tänä vuonna Karjuteltta. Joo. Se on sitten moro.